Hä? Tai mahdollisimman pian toivottavasti Antoni ei ehdi tulla hakemaan. Oi. Täytyy piiloutua jonne. Tanttu meillä ota kone mukaan. En mä tiedä. Tai siis ehkä onks teillä langaton verkko? Tässä varmaan sairaalana kipi. On. No sit mä voisin ottaa mun koneen mukaan. Ei. Pöytäkonetta ei kannata kauheasti. Mitä? Topi sano tiedä heittää itsellesi. No niin mä tiedän, mä olin tosi tyhmä kun mä otin noille mukaan koneen. Housut pois. Häpeä. Siis mulla on murtunut sormi. Niin, mä häpeän. Kone rikki. Ei, Sormi murtu. mutta Joo, olis meni. voinut mennä. Se olisi voinut mennä ihan sikka helposti rikki. Topi kone meni rikki. Puhun nyt Niin äitin menikin. läppärin kanssa. Tapi, kun mulla on on. servu ja mä pelaan Minecraftia, niin mun suoritin käyttö jotain 27. Aika 87. Niin. Mä pelaan tätä Daysia ja mulla on joku 2%. Ja niin, et kun mulla on serveri tää samaan aikaan. Se serveri vie suoritin käyttö ihan sairaan. Näks ulos. En mä tiedä, joku jama juttu. Miten sä pääsee ulos, sanokaa nyt ennemmin. Tanttu pääseekö sä? Patron. Mitä tehdä? Valtteri tuli tänne sinne. Niin, pääsetkö sä? En tiedä. Mennään taas sitä tuolinkaan leikkiin. Oi, Tulla mulla oli tänne. revolveri. Tänään tehdään Yeah. Tanttu. Joo, rakennetaan aika suklaatalo. Kik sekä runoilija. Jee, Risto. valkosuklaatalo. Tervetuloa. Ai mä pistän muna. Tai siis mä rakennan Kaikille. oman valkosuklaatalon ja se Tosiaan on Risto rakennettu Oopon ja sulle. tämmönen runoilijapoika olen, niin voisin tähän alkuun heittää Kuuma sunkuris. tämmösen runon. Että tie sydämeen käy vatsan kautta. Ruoka on minun elämäni. No niin, turpa kiinni. Tänään Chris, what you are doing? Hieno talo. Vittuun Chris! Mä en ikinä tuu ulos, jos sä teet tämmöistä. Näyttää. Problem. Hienoin talo ikinä. Älä rikko mun taloa. No vittu, se on mun! Mä oon pilaa. Laittaa paskaa ympäri. Tää on hieno sviit. Nyt sä tulit eteen! Älä. Saapahan kaikki puus. Mitä vittu? Santtu, älä hakka. Saat oikees. Ja vain oikees. Kiitos. Niin mikä oli? Santtu, älä. Mikä että? Älä Mutta oikees. Minä Santeri. kuulemasta pientä piipitystä. Kaikki hiljaa. No, lopeta se mumiseminen sinä Ammon. sanot asias. Jono kasvaa koko Mä ajan. autan Riku. No, Mutta kortsuja tosta. kondomeja. No kyllä me pojalle kondomeja aina laitetaan. Mitä kokua? Small vai? Extra small varmaan kans käy ihan sulle. Pakko Jos hakea ei riitä, hampurilainen. niin tuu hakemaan se ultra mega small. Aina Joo, kun ollaan kotona joo. omalla, niin on parempaa ruokaa koulussa. Hampurilaisia. Tää jää tähän näin ja sitä mä puron. Nyt mä teen hienon maustetun chilillä maustetun hampurilaisen. Tää on sun piinäs. Vittu. Vittu Erkan piinas. Oh. Kuka ei kuulu? Ja se Mutsi saatana pii! on kiinni. Älä joku hiton neljä. Pitää nähdä se Mikkokin. Oh, Mikko. Joo. Siis se Mikko. Se Mikko. Just se. Sitten sä kysyt, onko mun perhe tai mitään? Eikä. Joo. Mä sanoin, että joo. Siis mä sanoin, kysyt mun numeroa ja sit... Mä imen tätä. Niin. Näitä sairaanhoitoa minä tätä niin korjaamaan tässä näitä. Ovesta sairaalat niin. Tulin korjaamaan. Ku
Valittavat Vitun Chris. aika kovasti. Ettekö ei ovet pysy sillä tavalla niinku. No painu helvettiin! Kuule Seppo. Me käytiin Kyllervon kanssa tuossa pingossa tuolla muitten kerttuhalaisten kanssa. Saatana! Minä katsoin siinä pingon lauvalla, kun on se 5 sahaa suoraan. Minä siinä katsoin, että onko siinä herran tähän se 5 suora. Kyllervo kysyi, että onko siinä. Kyllervo sanoi, että on. Se on päävoitto, saat siitä. Ja minä olin, että voi herran, että minä voitan päävoiton. No, minä kysyin, että mikä se päävoitto on. Arvotaan mikä oli. No 10 Mua ei kiinnosta. Hä? Saattu räkepurkaukseen. No, tässä kuitenkin on 10 euroa. Se on vitu homonen, se on karvaiseni. Arvaa mitä saks ton Halle? No, Kaasu. Arvaa mitä Topilius? Kaasu läppäoli. Oh. Niin paha läppä ei tuu koskaan. Onko osannut? Laptom. Laptätte. Se on ottamassa housuja pois. Mä kattoo PewDiePietä, jos se on päässyt sen pelin läpi. PewDiePie eilinen jakso Walking Dead, sit tuli taas jumpscare. Ihan hivasti vaan. Mä oikeesti katsoin sitä ruutua, sitten PewDiePie, jumpscare. Sit tuli zombi siihen näyttölle, kun se on ottamassa se jätkä sit mikrofoni. Mä vaan huudan. PewDie. Sitten mä sain sydärin, kun mä ite ammuin tässä pelissä. Se on ollut kovat aseäänet. Onks siinä niinku piu vai päu? Joo. Mä löysin mun crossbowi. Aivan selvästi niin, että sulla on täällä 2 kivestä. Tää on paljon siisti kuin Black Opsissa. Pitääkö se sellaisen aseen karjan käristin 5 tonninen TFS? Tiedän. Häh? Tiedän. Se on aika siistin näköinen. Arvaa mitä? 2 Onks sulla ne? Mulla oli tein siitä metalliramua. Miksi mitä? Se maksoi 7 euroa, siis voin katsoa se hinta arvaa vitu. Nee. erosta se elämä on. Vähänkin euro. Erosta se elämä on. Kuka ei sulle puhunut? Kenen elämä on sellaista, että sulla taas 7 metalliromussa? Tee! Ne! Oh. No ei, terkkari täällä joo. Täällä on pojalla sormi murtu. Joo, kiveksi muista. Karapea. Otetaan. Toppi, mua ei sit enää Tule vaan. räkettänyt, kun mä haukkin se takaisin. Kiitos, hei. Hei. Se paikkaan mä No niin. niitä saa myös takaisin. Onko sä kattonut sitä, kun arvaa isille Days Lingoria? Nuoren No, ilon aika hyviä ne jotkut asiantuntija. jaksot. Sebamit Clear Face. This is why sold allow play code. Okay, so will you in I hate word cock. That's 10 years old code. Maistatko jo crème brûlée? Suomalainen kerma sai uudet maut maailmalta. Ingman Creamy. Jäätelöiden kermaa. Kätemme joutuvat päivittäin kosketuksiin erilaisten bakteerien kanssa. Monet niistä päätyvät saippuapumppuun ja leviävät sen kautta eteenpäin. Ratkaisu on uusi Dettol No Touch. Hygieeninen käsisaippua annostelijassa, jota ei tarvitse koskea. Se tunnistaa lähelle tulevan käden ja annostelee saippuan automaattisesti, hygienisesti ja ilman kosketusta. Bakteerien leviäminen vähenee tehokkaasti ja kun kyse on terveydestä, pienilläkin teoilla on merkitystä. Ei just disconnectaa, niin kuin toi zombile. No Touchia ei vähennä bakteerien leviämistä. Dettol tukee